Sofi Oksasen romaaniin pohjautuva Baby Jane on saanut elokuva sovituksensa. Elokuva sovituksensa. Ja paikalla on tiimiä. Täällä on näyttelijät Roosa Söderström, Maria Ylipää sekä käsikirjoittaja ohjaaja Katja Gaurilov. Tervetuloa. Söderholm. Söderholm, anteeksi. Roosa Söderholm. Kyllä, joo. No niin, tervetuloa. Kiitos. Elokuva on saanut Söderholminsa myöskin. Tota, lähdetään perusteesta liikkeelle. Eli, mistä tämä elokuva kertoo? Olisi voinut alkaa vähän helpommallakin kysymyksellä. Niin. Tai kertokaa suurin piirtein, mitä tässä tapahtuu. Sanotaan näin. No ei kyllä kerrota, mitä tapahtuu, mutta tässä on kahden naisen rakkaustarina. Siitä lähdetään liikenteeseen. Ja sitten se tarina alkaa saamaan ehkä vähän syvempiä ja synkempiä sävyjä. Aivan, näin lyhyesti sanottuna. Tämä alkuperäinen teksti on tietenkin romaani, niin mikä tässä oikein kiehtoo tässä tarinassa? No, moni juttu. Ihan ehkä tietenkin se kirjan sisältö, mistä siinä kirjassa on kysymys ja mistä siinä puhutaan. Ja sitten mua kiinnosti hirveästi kirjan rakenne, miten siinä kerrotaan tarinaa, mennään ajassa eteen ja taaksepäin. Mä mietin hirveästi, että miten sen voi tuoda niin kuin mukaan elokuvaan. Ja mulla alkoi hirveästi nousemaan sieltä niitä tunnelmia. Se on tosi vahva tunnelma siinä kirjassa ja tietenkin se sitten sai minut jotenkin ajattelemaan sitä elokuvan, miten sen tuo elokuvaan. Ja hirveästi nousi kuvia ja kohtauksista ja kuvia mieleen, mitä halusi sitten. Ja sainkin toteuttaa lopulta. Pääsin toteuttamaan. Mä tiesin heti alusta, että tämä on minun elokuvani, ensimmäinen pitkä fiktioelokuvani. Heti sen kirjan luettua. Niin, että se oli niin kuin minun juttuni. Mites Roosa ja Maria, niin oliko tämä tuttu teksti aikaisemmin? Ei ollut mulle tuttu, että mä luin sen kirjan sitten aika pian, kun sain tietää tästä elokuvasta ja näin, mutta ennen sitä niin ei ollut tuttu. Ei ollut mullekaan. Mä sitten käsikirjoituksen luettua, niin luin myös kirjan. Aivan. Miten tämä kirja sitten siirtyy valkokankaalle? Tarkoitan sitä, että Sofi Oksasen kielellä ja tällaisella on rakenteella ja muilla on hyvin vahva merkitys, niin miten semmoinen siirretään sitten valkokankaalle? No, se oli tosi mielenkiintoinen projekti, että mä aloin kirjoittamaan sitä Veera Tyhtilän kanssa, joka mä ajattelin, että oli semmoinen, tai on hyvin tämä rohkea kirjoittaja, rohkea nainen ja tosi vahva dramaturgi myöskin. Ja hänen kanssa alettiin sitten, paljon puhuttiin kirjan teemoista, myöskin rakenteesta, millä tavalla lähdettiin tekemään ihan kokeiluja, että miten sitä rakennetta voi tuoda elokuvaan. Mutta loppujen lopuksi sitten, kun tämä kirjoitusprosessi oli aika pitkä, niin loppujen lopuksi päädyttiin siihen, että se, millä me lähdetään tätä elokuvaa rakentamaan, eli tämä rakkaustarina edellä, niin siitä tuli niin paljon tärkeämpi asia kuin minkään rakenteen kanssa pelaaminen. Totta kai siinä sitten pysyy koko ajan mukana niin kaksi maailmaa, hyvin vahvat kontrastit. Monenlaiset kontrastit, niin pysyy mukana ihan loppuun asti, mutta kyllä me lähdettiin sitten tekemään elokuvaa ihan niin kuin tunnelma ja tunne edellä ja rakkaustarina edellä. Aivan. Maria Ylipää, kerro tästä henkilöhahmosta, minkälainen ihminen hän on? Joo, mä esitän tässä Pikiä ja täytyy sanoa, että tämä oli unelmarooli ottaa vastaan, tai että koekuvauksissa tietenkin siis, sitten kun Katja koekuvaus mua ja Roosa yhdessä, kun Roosalla oli jo Jonnan rooli taskussa, niin sitten koekuvausten kautta sitten mä sain sen, ja niin kuin heti kun mä sen luin sen käsikirjoituksen, niin olen ihan tosi inspiroitunut siitä. Piki on hyvin vahva hahmo. Se on tässä alussa nähdään Pikin positiivinen ja tämmöinen hyvinvoiva puoli,
niin kuin hyvin sosiaalinen henkilö ja tosi sosiaalinen, iloinen, hurmaava, valloittava ja vahva, mutta sitten sillä on tarinan edetessä huomata, että hän voikin aika huonosti oikeasti. Se kamppailee paniikkihäiriön ja masennuksen ja päihderiippuvuuden ja sosiaalisten tai ahdistushäiriöiden kanssa. Et sikäli näyttelijälle semmoinen hahmo on todella inspiroiva lähteä tekemään ja semmoinen, missä niin kuin vahva hahmo siinä, ei pelkästään vahva se henkilö, vaan että vahva, että siinä on monia eri puolia ja ristiriitaa ja myöskin inhimillistä samaistumispintaa. Ja fyysisesti tietenkin musta se oli ihana lähteä tekemään ihan toisenlainen, mitä mä oon tehnyt. Että mä niin kuin maskuliinisuutta boostasin sitten itsessäni ja sitten se meidän dynamiikka tietenkin, mikä on sitten meidän kahden naisen välinen rakkaus siinä ja meidän suhde, niin sitten oli mahtava päästä tekemään ihan erilainen hahmo, mitä mä oon aikaisemmin päästynyt tekemään. Että sitä fysiikkaa mä sitten rakensin siinä myöskin yhtä lailla kuin sitten sen pikin sisäistä maailmaa. Että sitten nämä kaksi puolta, miten sitten sain yhdistettyä ja sitten tietenkin kontaktissa Roosan kanssa se mun hahmo myöskin ihan yhtä lailla. Roosa rakentaa sitä kuin minä sitä hahmoa, niin sitten se meidän yhteistyö siinä, niin nämä kaikki. Mä en nyt sun kysymykseen yhtään lähde vastaamaan, enkä kertoa aivan miten mä halusin, mutta että kaikki nämä sit rakentaa sen pikin hahmon siinä, mitä sitten valkokankaalla on. Et monella lailla ihan mielettömän ihana työ sen niin kuin näyttelijän haasteen kannalta, mutta myöskin sitten musta tämä on tarinana ja teemoiltaan semmoinen, mitä meidän elokuva tarinan kerralta kyllä ja myöskin TV-elokuva niin kuin tarina tarvii vihdoinkin leffa kahden naisen rakkaudesta. Tosin se ei ole se pelkkä kärki, vaan että ihmisistähän me kerrotaan, mutta tässä tilanteessa ne on naisia ja myöskin mielenterveysteemat on musta tosi tärkeää, että saadaan tuonne valkokankaalle, että sikäli sekä näyttelijänä että myöskin näin yksityishenkilönä mun mielestä on, tässä yhdistyy monta asiaa, mitkä on mulle tärkeitä. Musta on niinku ihana, että tämä elokuva tulee vihdoin ensiltä. Rosa Söderholm, kerrot sun hahmosta. Hän on hyvin erilainen ihminen, vähän semmoinen herkempi, ei niin kovasyinen kuin tämä Piki. Miten sä koit tämän roolihahmon? Jonna saapuu elokuvan alussa Helsinkiin 19-vuotiaana nuorena naisen alkuna ja se on niinku auki kaikelle, sillä on kaikki edessä ja sehän on herkkä ja valoisa tyyppi ja tosi niin kuin, tosiaan auki, rakastuu Pikiin niin kuin suoraan ja ihan niin kuin aika sokeasti siinä alussa ja joutuu sitten elokuvan edetessä kovettamaan itteensä aika lailla ja yrittää ehkä alkaa jopa sulkea ja peittää sitä itseään, mutta kyllä sieltä silti paistaa aika lailla läpi ne Jonnan niin kuin sisäiset kelat. Aivan. Roosa Söderholm, sä oot nuoremman polven näyttelijä käytetään tämmöistä tärpäätettä tuossa noin, kuten ennen muinoin, niin mikä sut sai näyttelemään yleisesti ottaen? Joo, mä aloitin näyttelemisen siis 13-vuotiaana ja musta tuntuu, että mulla on aina ollut semmoinen joku niin kuin tarve ja halu eläytyä ihmisiin ja erilaisiin elämiin ja tarinoihin, niin alun alkujaan se on varmaan ollut se juttu. Ja sitten myöhemmin on tullut myös se, että tässä työssä pystyy käsittelemään tärkeitä aiheita ja teemoja, niin se tuntuu merkitykselliseltä myöskin, niin mutta monenmoiset asiat varmastikin. Roosa ja Maria, tässä elokuvassa on paljon tämmöisiä hyvinkin voimakkaita kohtauksia, hyvin tunteellisia kohtauksia, aika rajujakin välillä. Niin millä tavalla te lähdette työstämään näitä tämmöisiä jopa aika äärimmäisiäkin kohtauksia? Minkälaisia keskusteluja kävitte? No joo, meillä oli siis ihana tilanne sikäli, että meillä oli aikaa treenata ja valmistaa tätä, mitä välttämättä aina ei ole näin paljon aikaa valmistautua, että se on tietenkin se niin kuin perusta, mistä lähdetään, että lähdettiin
ihan puhuu meidän hahmoja läpi ja kohtauksia, me kolme meidän dynamiikkaa eri kohtauksissa. Ja sitten kun ollaan juteltu ja puhuttu niistä, niin sitten lähdetään fyysisesti treenaamaan. Että siellä on tietenkin, meidän täytyy sitä sitomista treenata ihan teknisesti. Sitten shibari-sidonta oli meille kummallekin uusi juttu ja se oli kanssa aika ihana niin kuin tutustua siihen maailmaan. Ja sitten kun on paljon fyysisiä kohtauksia, niin sitten me tultiin fyysisesti tutuiksi ja mietittiin, että miten niitä lähdetään tekemään. Mutta sehän lähtee siitä, että mitä me kerrotaan niissä kohtauksissa. Sehän on se ydin, että mikä se näiden henkilöiden dynamiikka on sille, että mitä se kohtaus kertoo. Ei vaan, että ne on lähellä toisiansa, vaan mitä sehän on se ydin siinä. Ja sitten se niin kun on sit vaan, se fyysistetään. Että sitten... Niin. Mietittiin nyt koreografioita ja että miten nousee meidän siitä kontaktista. Joo. Haluatko sanoa? Että? No just tämä, että kun keskusteltiin niin paljon etukäteen ja harjoiteltiin, niin sitten me oltiin kuvausten alussa niin kuin samalla viivalla siitä, että mitä me lähdetään tekemään ja millä tavalla. Niin se oli kyllä ihan mahtavaa. Sitten me ollaan tuttuja ja meillä on luottamus ja sehän on tärkeää, että meillä on luottamus ja meillä on vapaus ja me tiedetään, mitä tehdään ja mihin asti tehdään ja mitkä on rajat ja kaikki nämä. Niin sitten sit kuvauksissa tämä on niin kuin ihana tilanne, että on tämmöinen valmistautuminen sitä ennen, niin sit vaan hypättiin vaan niin kuin surfilaudan päällä ja tehtiin. Ei siinä sitten muuta. Se oli niin kuin, kaikki oli jo niin valmisteltu hyvin. Ja Katja luo ihanan tunnelman kuvauksiin, vapaan ja inspiroivan ja luottamuksen, että siitä vaan kiitos Katjalle, että semmoisessa tilassa on näyttelijän helppo myöskin sitten heittäytyä. Rosa Söderholm, kuten sanottaa, niin olet vähän nuoremman polven näyttelijä täällä, niin minkälaisia neuvoja Maria esimerkiksi antoi sulle tähän työhön? No Maria ei lähtenyt mua sillä lailla niin kuin neuvomaan erityisemmin, mutta mä opin Marialta kyllä paljon juttuja näiden kuvausten myötä. Ja yksi asia, mikä nyt ensimmäisenä tulee mieleen, on se, että Maria puhuu siitä, että miten niin kuin oma kroppa on se oma instrumentti ja työkalu tässä näyttelijän taiteessa. Niin se on semmoinen, mitä tuli mietittyä kyllä paljon ja mä niin kuin ihailen Marian suhtautumista siihen ja opin siitä jotain itselleni kyllä myös näiden kuvausten aikana. Kiva kuulla. Mikäslainen ohjaaja tuo Katja Gauriloff oikein on? Katja. Sanokaa suoraan vaan. Johan se tuli. Niin. Joo, tuossa tuli jo aika paljon. Siis aivan ihana. Meillä oli semmoinen rauha ja luottamus ja turva siellä kuvauksissa, että siinä oli niinku paras mahdollinen työtilanne tehdä tota. Ja Katja on ihanan taiteellisesti kunnianhimoinen, mikä on musta ihana ja tekee selkeästi omaa visioa, pitää kiinni siitä ja mihin on ihana lähteä mukaan siihen, että meillä on myöskin taiteellisesti selkeä visio ja päämäärä, mitä tehdä. Se on musta myös hyvin tärkeää, sitten kun on tällainen kamaridraama-elokuva niin, ja hyvin visuaalinen, mä myös ihailen Katjan sitä niin kuin visuaalisuutta, että toi on hyvin visuaalinen, tai sitten se on visuaalisen kerronnan elokuva, että se on myöskin semmoinen, missä on ollut ihana olla mukana. Katja Gauriloff, onko näin, että kun on tehnyt paljon dokumenttielokuvia, niin tekee mieli tehdä fiktiotakin? Ei se varmaan mikään välttämättömyys ole, mutta mulle se oli tosi luonnollinen askel, tai luontevaa hypätä sinne fiktioon. Mä en ole ikinä ajatellut sillä lailla, että mä oon jotenkin pelkästään dokumenttielokuvien ohjaaja, ja olen käyttänyt paljon fiktiivisiä elementtejä mun aikaisemmissa elokuvissa, ja olen tehnyt lyhyt fiktiotakin. Se oli jotenkin luentavaa mulle, ja mä olen aina rakastanut näyttelijöitä ja niiden kanssa työskentelemistä, niin tässä oli erityisesti semmoinen hyvä tilanne, että pääsin varsinkin justiin näiden naisten kanssa tekemään tämän työn, niin oli aivan niin kuin unelmien täyttymys koko projekti. Sen verran täytyy sanoa tästä elokuvan äänisuunnittelusta, että sille nostan hattua tälle musiikille ja muulle. Se oli ikään kuin yksi näyttelijä tavallaan tässä elokuvassa, niin millä tavalla
tämä puoli tässä sitten tuli esiin tässä elokuvan teossa? No mulle on kyllä tosi tärkeää ihan tuo muun visuaalisen puolen kanssa ihan yhtä tärkeää toi ääni ja musiikki. Et hyvin aikaisessa vaiheessa löysin tähän tämän säveltäjän Salla Luhtalan, nuori naissäveltäjä. Ja hänen työnsä oli mulle niin inspiroivaa hyvin alkuvaiheessa, kun minä kuulin vain jotain hänen demojaan jostakin muista projekteista, että inspiroitui jopa yksi kohtaus elokuvaan. Ja hänen kanssa onneksi pääsin työskentelemään ja se oli aivan upea kokemus. Ja mä oon tosi tarkka musiikista, että just niin oikeista sävyistä ja tähänkin sain ujutettua paljon mun lempimusaa, mitä mä kuuntelen, jatsia ja tangoa. Ja aika paljon niitä sävyjä. Ja sitten koko äänimaailma, niin se on mulle ollut aina tärkeä ihan kaikissa mun leffoissa. Tämä elokuva ei ole ehkä kovin helppo elokuva sillä tavalla katsojan kannalta, että tässä on paljon tämmöisiä voimakkaita kohtauksia ja tunnetiloja ja semmoisia, niin mitä te ajattelette tekijöinä? Kuka voisi olla sopiva katsoja Sofi Oksasen romaaniin pohjautuvalle Baby Jane-elokuvalle? Tähän meillä on valmis vastaus. Se, ken tykkää hyvistä elokuvista, katsotaan tämän. Niin, kyllähän tämä on hyvänen aika tosi lavesti. Mitä nyt... joku tuottaja tai joku parkkinoinnin ihminen vastaisi tuohon. Me nyt tietenkin toivotaan siltä mahdollisimman laveeta katsojakuntaa. Ehkä naiskatsojille on ehkä enemmän suunnattu tämä elokuva, mutta kyllä on ne miehet, jotka on myös nähnyt tätä, niin on saaneet tästä tosi paljon irti. Ettei pelkästään sitten naisille kuitenkaan, että vaan... Hyvien elokuvien ystäville. Se on hankala. Itse katsoo niin monipuolisesti elokuvia, että niin, se on niin hankala. Kyllä. Ja mikä tässä elokuvassa tekee tietenkin poikkeuksellisen on se, että tässä on naishahmot niin vahvoja, mutta mun kannalta itse asiassa aika pian sitten niin kuin katsojana sen unohti, että nyt tässä on vaan niin kuin oikeastaan naisista kyse, vaan tässä oli enemmän tämä tarina ja se, miten se menee eteenpäin. Ja pidin elokuvasta kovasti ja erityisesti kehun teitä näyttelijöitä. Tämä oli ehdottomasti parhaat roolit, mitä mä oon teiltä molemmilta nähnyt. Toivotan teille onnea ja menestystä tälle elokuvalle. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia.